Vai pitääkö sua sanoa akaks nyt? Jukka Alkio eli Jakka Julkio, niin nonna, niin. Sä oot laittanut tommosen niinku huomaatte, niin kuka tätä hommaa ja kuka vastaa Ninnan nonna tästäkin kaupungista, niin saattaa olla, että kaverilla on jäänyt aamulla lääkkeet ottamatta, kun katsoo sun tablettihattuas Ninnan nonna, että meillähän ei Kertun kanssa enää mitkään lääkkeet toimi, että mä oon Kertulle sanonut, kun sitä masentaa, että tohon ei auta kuin semmonen kunnon lenkki, kunhan muistaa tehdä vaan tarpeeksi tukevan solmun siihen. Niin No mutta Jukka, sulla on jotain kysymyksiä, niin anna palaa. Ootko valmis? Minä, rakennusmestari, ei ole koskaan valmis. Tää on semmonen niinku elämänmittainen projekti ja paskat valmiina ollaan. No niin se lähti menee nyt. Kauhe kun Harjakainen. Turpa kiinni nyt hetken aikaa, kato kun jotenkin aggressiivisesti lähtee. Nyt Jukka, sun pitää muistaa, että täällä on kuitenkin lapsia katsomassa, että sä et voi peläyttää heitä. Tässä ei voi kiroilla ainakaan. Ihan helvetisti ei voi kiroilla, että jos lapset joku ahdistuu tän avajaispuheen sisällöstä, niin nonna, että se on jotain niinku korville sopimatonta, niin pistäkää silmät kiinni, niin ja se on käsikirjoituksesta vasta Alkio Jukka, että tää menee kaikkeen, me firman piikkiin, vaan menee tän hullun piikkiin tässä vieressä, niin nonna. Mutta tosiaan niin alunperin mä kerron taustaa, minkä takia mä oon täällä, ja 14.30 vasta täällä on sitten tää varsinainen show, niin nonna, missä laitetaan tää niinku oikein kunnolla ranttalikset, lintakenkää Kallelle ja Kallenkenkää Lintalle, et muistakaa nyt tulla. Meikäläinen käy tuossa Jukan kanssa ottamassa muutamat tasottavat, niin kuko kulmassa, joo, niin tännehän oli alunperin tilattu se Munamies, mutta se on niin saakeli kallis artisti, että siihen ei edes Laitilan kaupungilla ollut varaa. Sinänsä olisi voinut olla ihan hyvä, kun katsoo paikallisia rouvia, niin tuntuvat olevan munan perään, kun täällä Laitilassa ollaan. No niin, mennään niihin kysymyksiin, niin päästään nopeasti helkkariin tästä kusen polttavasta liiteristä, mikä tänne on kyhätty. Niin anna palaa, Jukka. Joo. Eli mitä munaa tuo sulle nyt just mieleen? Onks tää nyt muuten tää sun Munamies ääni, niin tämähän on vähän tämmönen, että se ei oo niin piipittävä kuin tällä alkuperäisellä. Ei, kun täällä on miehen ääni. Joo, miehen ääni. Tää on mister. Niin no sulla on munat toisin kuin tällä munamiehellä, että sulla on silleen vähän matalampi ääni, niin mitä muna tuo mulle mieleen? No, lähdetään liikenteeseen. Se tuo tietysti alunperin mieleen tän Laitilan, joka on helkkari hyvä paikka asua ja elää ja yrittää, ja muna tuo mieleen linnut, ja linnut tuo mieleen Angry Birds, ja Angry Birdsit tuo mieleen tietysti heijastimet. Tää oli tämmönen pieni mainos. Onks täällä Angry Birdsillä, jotka on tekemässä niitä heijastimia, niin onks täällä porukkaa? Käsiä ylös ja rohkeasti vaan. Siellä on yksi. Et sä et voi olla missään työelämässä. Onks oikeesti sä viittasit? Joo. Ja tulee tietysti mieleen tää Usko Evertti Luttinen, tää pastori, joka on näitä munansaannosmiehiä, että sä varmaan viittasit tuttuun. Viittasitko sä siihen Uskoon? Joo. Mene seuraavaan kysymykseen, kun ei tää poikinut mitään. Sitten meillä on tää paha kysymys ratkaisematta. Kumpi oli ennen, muna vai kana vai kukkoko? Kumpi oli ennen, muna vai kana vai kukko? Ko. Kukkoko. No se on ihan... riippuu tietysti siitä, että kuka meidän taloudessa ensimmäisenä herää. Eli kuka siinä keittiön pöydän ääressä on, että yleensä siinä keittiön pöydällä on yksi kukko, puhun oluesta, ja pöydän ääressä istuu yksi kana, puhun kertusta, ja sitten kun meikäläinen herää, niin sisään tulee yksi muna. Seuraava kysymys. Tää oli hyvä vastaus, pankaa ylös tää. Onks munalla tulevaisuutta? Mitä mieltä oot? Munalla on tulevaisuutta. No tätä meikäläinen kysyy aika usein kaikkien paalutusreissujen jälkeen, että tosimiehen pääsiäinenhän on muuten semmonen, että aluksi juostaan tipujen perässä, aamulla herätään noitaakan vierestä ja sitten loppuaika mietitään, että mikä yllätys sieltä munasta löytyy. Tää oli selvä. Joo, ei tää ei ollut vastaus vielä, mutta jos haluat, että munalla on tulevaisuutta, niin siihen ei auta kuin Citromax-kuuri, että se on semmonen 1000 mikrogrammaa. Täällä heti saksofonisti tiesi, että mistä on kysymys, kun vähän hyvä. Joo. Citromaxilla lähtee aika moni, että Jaha. Ja silloin kun sä otit Citromaxia, niin lähti rouva. Joo. Joo.
No sä sittenhän päälle, että onks munamarkkinoilla tulevaisuutta? Onko munamarkkinoilla tulevaisuutta? Niin. No kato nyt tätä ihmismassaa, niin no, että jos tänne saadaan näin vetovoimaisia artisteja, kun nyt Laitilan soittokunta on. Niitähän te olette tänne tullut katsomaan. Ei teitä kuuntele hullukas saatana, mutta kattoo voi. Niin onhan tällä tulevaisuutta. Ja hienosti menee hienot festarit, niin eilen on kuulemma Laitilan Panimossa ollut harjannustajaiset, mihin muakin kyseltiin, mutta mulla oli muuta tekemistä. Mä kerron siitä sitten myöhemmin, että missä sitä on eilen oltu, kun se palaa mun mieleen, sankeli. Saaks mä tätä mikrofonia? Mikki, 1-2. Nyt vois melkein sanoa, että lavalla on mikki ja aku, mutta ei täällä oo niin Disney-henkistä porukkaa, Ninnan nonna. Ootko muuten Jukka lukenut sitä kirjaa, että opi englantia Aku ja Mikin kanssa Learn English with Battery and Microphone? No joo. Tää oli tämmönen vanha firman porukolta kuultu juttu, että ei auennut kaverille siinä eturivissä, mutta ymmärrän, että sana tulee sen verran niitissä jo, ettei sua naurata mikään, mutta lähet kotioppään käveleen, niin kyllä toi sun rouvaston vitsiin selittää sitten varmaan siinä. Joo. Ja sitten, tämä Laitila taitaa venetellä kohtalaisesti, mutta onks tällä kaupungilla sun mielestä jatkossa munaa? Hetkinen, siis onko kaupungilla munaa? Montaks näitä on näitä kanaloitahan on? Kukas se muuten on se toi munapitäjästä tää kiihdytysautokuski, toi Anita? Asuuko se täällä? Ei valitettavasti. Täällä on ollut kyllä lähtöisin, taikka täällä on vaikuttanut. Mutta ei asu enää? Isänsä. Ei. No alkoiko siitä sitten, niin joo, se teki niinku Heli Laaksonen, että se lähti helvettiin koko kylästä. Ei se mitään. Voitte miettiä, että onko Laitilalla munaa, kun kaikki julkikset pakenee täältä. Seuraava kysymys, noin tyhmää vitti vastasi. Sitten ihan, nyt tulee vähintään yhtä tyhmää. Meillä on ongelmia aina rahoituksessa. Pannaanko nämä kaikki markkinakulut firman pikki? No, riippuu siitä, että jos meikäläinen järjestää, tai Jukka hei, järjestä sä, siis sehän on aina ollut vanha, niin kuin meidänkin firman porukoiset järjestää Ninnan nonna, niin vaikka 50-vuotiset, niin tilinpäätökseen saa aina laitettua silleen, että edustusjuhlat saakeli asiakkaille, niin kyllä kai tämmöiseen kaupunginjuhlankin, niin saa hävitettyä aika hyvin sinne kaupungin kirjanpitoon Ninnan nonna. Mä oon kuullut, että sulla on ongelmia ollut, Jukka. Jokallahan oli semmonen sanonta, että vilppivedossa on parasta liiketoimintaa, konkurssi on vielä parempi, mutta mikään ei voita kunnon sahapaloa. Että sellainen kaupunginjohtaja teillä on, että jos täällä kiinteistöt palaa, niin tiedätte sitten Ninnan. Tää menee ihan oikein muuten. Ja lopuksi, jos Laitilan kaupunki kaipaa erityistä valvontakonsultointia, sanon nyt ihmeessä mitä me teemme. No, ottakaa Pannaanko virka auki? Mikä? Pannaanko virka auki? En tiedä pannaanko virka auki, mutta panna voidaan aina kaikenlaista, mutta jos haluaa oikeesti niin mikä se kysymys oli, kun mä toi helkkari. Miten me tää valvonta hoidetaan? No ottakaa yhteyttä ammattilaiseen, että suosittelisin kaveria nimeltä Sulperin Arska. Arska ei päässyt tänään paikan päälle, niin rakentaminen ja remontoiminen se on kovaa puuhaa. Silloin pienessä ajassa lähtenyt 8 kiloa, kun sillä meni jalka sirkkeliin, niin se on sairaslomalla, mutta ei mitään. Nyt haluaisin tässä vaiheessa vielä pyytää lavalle niitä juontajatytön, tää Suomisen Viivi, joka nimittäin, hän ei vielä tiedä, mutta hän on mun tulevien lasteni äiti. Oliks Jukka tässä nää kysymykset? No niin, siinä sitten tapahtuu se juhlallinen lause lopuksi, kun sä avaat tämän homman. Mikä lause? Se onks mulla laulu tai lause? Niin, että mä avaan tän tilaisuuden. Joo, tää alkais paremmin. Joo, no niin. Avataan tilaisuus yhdessä Viivin kanssa, mene se Jukka sinne pois, kun sä et kuitenkin sun show, niin ihanaa nähdä tämmönen livenä tämmönen missityttö täällä. Mistä sä oot alun perin kotoisin? No kuule, alun perin mä oon Raumalta, eli ihan tosta melkein naapurista. Raumalta, justiinsa. Rauman murre, tai rauman kieli, miten sitä sanotaan? No se ei oo murre eikä kieli, se on mun mielestä puhevika, mutta niin, mitäs mä kysyisin Viivi, niin naiselta ei saa ikää kysyä, mutta paljon painat. Ja sitäkö saa sit kysyä? Ei, tää on tämmönen, mutta
Nyt hyvät ihmiset, niin me halutaan juhlallisesti yhdessä sakottaa hieman tästä otetta, niin haluaisin juhlallisesti tässä Viivin ja Timon, mitä tässä tullaan nyt julkistamaan, niin meidän avioliitto. Tuletko vaimo? Tää on julkinen kositta. Jukka, onko sulla mitään alkioa, minkä mä voisin pujottaa hänen sormeensa? Eli nyt ihan rentoutuneesti vaan, niin tuutko vihkimään? Joo. Täällähän on kuulemma ollut tää isä Mitrokin paikan päällä joskus. Ei ollut niin paljon yleisöä, mutta hyvä, ettei enää toista pappia, ettei tätä Luttista. Mä oon kuullut tästä isä Mitrosta, tää Usko Evertti Luttinen kertoi mulle, että nämä ortodoksi papit on sen verran raahimosia, että esimerkiksi Venäjällä niin ne ei tee mitään muuta kuin pinkkaa rupliaan. Ei auennut kaverille eturivissä. Firman piikki, jos joku tarvii terapiaa tämän shown jälkeen, niin sairauskulut voi laittaa firman piikkiin, nimittäin, mikä se on, Alkio Oy. Sä muuten Jukka, täytyy sanoa, että sus on pikkasen jotain samaa kuin Petri Nygårdissa. Nimittäin juomatavat. Se on kauhea, jos kukko tulee suusta ulos, että... No niin, tuletko? Ai, en mä viitti sua saattaa näin kiusalliseen tilanteeseen. Riittääkö annat pienen suudelman tuohon poskelle, niin Tahdon! Onks sulla mun oli pakko suojella sua näiltä mun reisipensseleiltä. Ei sulla herpestä. Ei oo. No nyt on. Hyvä yleisö, 14.30 Harjakainen tulee tänne ja vetää show. Se ei oo kauhean kummonen, mutta ei oo kukaan luvannutkaan. Mutta tervetuloa paikan päälle. Mutta haluan julistaa Viivin ja kaupunginjohtajan. No, ei se ole mikään häpeä, jos kaupunginjohtaja on häpeä, että hän on tällainen eikä sille mitään voi. Halutaan avata tää tilaisuus. Tervetuloa tälle Laitilan munamarkkinoille ja oikein hauskaa kesää myös minun puolesta Ninnan Nonna. Ja tänään ryypätään firman piikkiin niin paljon, että ei tarvitse oksentaa omalla kustannuksella. Onko sulla vielä jotain kauniita sanoja tähän vai lähdetäänkö me kukon kulmaa vai mikä se oli? Kiitos Timolle Harjakaiselle. Aplodit! Niinille aplodit. Ja nyt sitten, siellä on sitä sun kaipaamaa viihdykettä, yskänlääkettä ja No niin. Tärisee. Noin. Joo, tää lapset ihan limpparia vaan, että niin. Jos teidänkin vanhemmat näitä juo, niin näin poispäin, mutta ei mitään niin. Karpalo. Ei oo kummonen, kyllä täytyy sanoa. Nähdään 14.30, jos meikäläinen on vielä pystyssä siihen aikaan. Munapaita. Mä annan ton yhdelle mun kaverille, mä kerron siinä showssa sit kelle mä sen annan, mutta palataan. Hauskaa kesää.